Hallelujah. Amen. Hallelujah in the house of God. Eli Jumalan huoneessa, soiko halleluja? Why are the children of God not smiling? Miksi jos Jumalan lapset eivät hymyile? Are we tired? Ollaanko me väsyneitä? May we stand up and greet each other. Noustaan ylös ja tervehditään At toisiamme. least stand up and greet 5 people. Ainakin 5 ihmistä. Tell them welcome in the name of Jesus. Tervetuloa. Yes. Hey, Sharif. Hey. Thank you very much. How does it feel to greet one another? Miltä tuntuu tervehtiä toisiaan? Very good. That's wonderful. There are 3 things that my physical father and mother taught me. On 3 asiaa, mitä mun vanhemmat opetti mulle. Only 3 things. Vain 3 asiaa. When you wake up Kun herät in the morning, aamulla, greet each other. tervehdi toisia ihmisiä. Even if you sleep in the same house, Ja vaikka nukkusit samassa just talossa, greet each other. niin tervehtikää toisianne. And the second thing, Ja toka asia, learn how to say thank you opettele sanomaan kiitos, when someone does something good for you. kun joku tekee sulle jotain hyvää. And the third thing, Ja 3. asia, because we are not perfect, koska me emme ole täydellisiä, we learn to say sorry niin opetellaan sanomaan anteeksi, whenever we do something wrong. aina kun on tehty jotain väärin. Hallelujah. Hallelujah. Amen. This is wonderful. Tämä on mahtavaa. I am alone. I'm saying hallelujah louder than all of you. Is it possible? Eli minä yksin sanon kovempaa halleluja kuin te kaikki yhteensä. I want you to say amen more than me. Sanon taas kovempaa aamen kuin. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. That's wonderful. Jesus is alive. Hienoa. Sister Anna, how are you? I'm fine, guys. Yes. When I came to Finland, Kun tulin Suomeen the first time I preached ja eka kerta kun saarnasin in 2010, vuonna 2010, Sister Anna was interpreting for me eli olin minä, joka tulkkasi häntä in Salem Church. Salem seurakunnassa. I was running when I was preaching. Hän siinä juoksi ja hyppeli saarnatessaan. I didn't know that Finns, they don't run when they are preaching. Ja en tiennyt, että suomalaiset eivät juokse They ja just hyppele, stand kun in he one saarnaavat, place. vaan he seisovat paikallaan. But her, Mutta hän she was running. juoksi. When I go this side, she follows me. Eli kun hän meni tuonne, niin tulkki seurasi perässä. Amen. Greetings to everyone in this place. Eli tervehdys vielä kaikille. All protocol observed. All protocol observed. All the leaders acknowledged. Kaikille, jotka ovat täällä From pulmissa the tai elders in this church, vanhimmiston välille, the pastors, pastoreille, the elders, vanhimmistolle edelleen, the deacons. diakonian työntekijöille. I greet you in the name of Jesus. Tervehdin teitä kaikkia Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. I'm going to exhort you Eli aion puhua teille with few words. muutamilla sanoilla. I know I've got about 25 minutes, Mulla on noin 25 minuuttia aikaa. but I want these 25 minutes Haluan käyttää tämän 25 minuuttia for Jesus Christ to move in your life. siihen, että Jeesus voisi vaikuttaa teidän elämässä. We thank God that we can meet in this manner Eli kiitetään Jumalaa siitä, että näin voi tapahtua. because we never had a dream that we can meet like this. Koska meillä ei ollut koskaan edes sellaista unelmaa, että me voitaisiin tavata tällä tavalla. But it is by God's grace that we are able to meet today. Mutta Jumalan armosta me saadaan tänään kohdata toisemme. God is wonderful. Jumala on mahtava. He brings someone from India, Hän tuo jonkun Intiasta brings someone from Zambia, tai Sambiasta he brings someone from Nigeria, tai Nigeriasta he brings someone from Romania, tai Romaniasta he brings someone from tai America Amerikasta and put them in Finland. ja pistää sen ihmisen Suomeen. Suomi is good, you are blessed. Suomi on hyvä maa, olette siunattuja. Hallelujah. Amen. Me, I always move with my gun. Liikun aina aseeni kanssa. And when I'm among the children of God, I move with my gun. Ja kun olen Jumalan lasten joukossa, liikun aseeni kanssa. This is my gun. Tämä on minun aseeni. Can you also show me your gun if you came with one? Näytätkö sinäkin oman aseesi, jos otit sen mukaan? Brother Clement, is that a gun? Yes. Okay. How many Bibles do we have in the house? Kuinka monta raamattua meillä on täällä? 1, 2, 3, 4,
Visi kuti seseman kadex and hidex. That's a phone, it's not the Bible. I can show you. Oh, okay, there's a Bible inside. Joo, nykyäänhän raamatut on puhelimessa. Okay, that's wonderful. All of you don't have a gun. Joo, kaikilla ei ole ehkä asetta mukana tänään, Tomorrow Sunday, mutta huomenna sunnuntaina come with a Bible to church. muistetaan ottaa sen sitten kirkkoon mukaan. Amen. Amen. The title of today's message is called The God of Again and Again. Tämän päivän aihe on nimeltään kun Jumala uudestaan ja uudestaan. God will do again and again. Eli Jumala tekee työtä uudelleen ja uudelleen. The same God who heal you from sickness Eli on sama Jumala, joka parantaa meidän sairaudet, is going to give you money to build your own house. joka antaa rahaa siihen, mihin me tarvitaan. He's going to give you a beautiful wife, Hän antaa kauniin vaimon wonderful children. ja ihania lapsia. So I call him a God of again and again. Eli kutsun häntä Jumalaksi, joka tekee asioita uudestaan ja uudestaan, Because he doesn't get tired. koska hän ei väsy. Amen. Amen. We are going to open up our Bibles in the book of John, chapter 2, verse 1 to 5. Johanneksen evankeliumi luku 2 ja jakeesta 5. John chapter 2. Johannes 2. What is John in Finnish? Johannes. Johannes. Fiapalana kona kumieso. It's a little bit the same like in our language. Johannes, John. So I'll read in English and then Sister Yana will also read in Finnish. You brought the one in English also. Mun raamatusta oli revennyt sivu just siitä kohta. On the third day, there was a wedding in Cana of Galilee, and the mother of Jesus was there. Now both Jesus and his disciples were invited to the wedding. And when they ran out of wine, mother of Jesus said to him, "They have no wine." Jesus said to her, "Woman, what does your concern have to do with me? My hour has not yet come." His mother said to the servants, "Whatever he says to you, do it." Chapter 2, verse 1 to 5. Eli siis jakeesta 1 jakeeseen 5. Ja 3. päivänä oli häät Galilean Kaanassa, ja Jeesuksen äiti oli siellä. Ja myös Jeesus ja hänen opetuslapsensa olivat kutsutut häihin. Ja kun viini loppui, sanoi Jeesuksen äiti hänelle, heillä ei ole viiniä. Jeesus sanoi hänelle, mitä sinä tahdot minusta, vaimo? Minun aikani ei ole vielä tullut. Hänen äitinsä sanoi palvelijoille, mitä hän teille sanoo, se tehkää. Amen. Amen. We are talking about Jesus Eli me puhumme Jeesuksesta, being invited for the wedding. joka oli kutsuttu häihin. You know, a wedding is a very wonderful place Häät on mahtava juttu, tilaisuus. because you meet people who are in love. Koska siellä sinä tapaat ihmisiä, jotka ovat rakastuneet. When people are in love, they're always smiling. Kun ihmiset ovat rakastuneita, he hymyilevät They're koko always ajan looking at each other. ja katsovat toisiaan. This one is saying you are beautiful. Ja toinen sanoo, että sinä olet kaunis. This one is saying you're handsome. Ja toinen sanoo, että sinä olet komea. At that time, there is nothing wrong. Ja siihen aikaan ei ole mitään, It kaikki on is hyvin. just love everywhere. Pelkkää rakkautta joka paikassa. They can cook together in the kitchen He voivat tehdä ruokaa yhdessä, because they love each other. koska he rakastavat toisiaan. Jesus was invited for the wedding. Jeesus oli kutsuttu häihin. The mother was also invited. Ja myös Jeesuksen äiti oli kutsuttu häihin. During the wedding, Ja häitten aikana the wine that they were serving se viini, jota sillä tarjottiin, got finished. loppui. You can imagine you go for a wedding, Voit ehkä kuvitella, että sinulla on häät you're enjoying the wine and the music, ja siellä on sitä viiniä ja musiikkia. then they tell you the wine has run out. Ja sitten sanotaan, että se viini on loppu. I don't know what type of a wedding that would be. Enpäs tiedä, minkälaiset häät ne olisivat sitten. The mother knew what type of a son she had. Ja tämä äiti tiesi, millainen hänen poikansa oli. So she said to the son, Niin hän sanoi sille pojallensa, "They've run out of wine." että nyt se viini on loppu. The son also said, Ja se poika sanoi, he didn't say mother, hän ei sanonut, että äiti. he said woman. Hän sanoi, nainen, Woman. nainen. What does your concern got to do with me? Että mitä sinun huolesi minuun liittyy? Nowadays in our generation, Nykyään tässä meidän sukupolvessa it's not possible to call our mothers woman. ei ole mahdollista sanoa äitiensä naiseksi. It sounds so unpolite. Se kuulostaa vähän epäkohtelijalta. You have to say the famous word in Finnish. Pitää sanoa Suomen suosituin sana Äiti. äiti. Äiti is everywhere. Äiti on joka paikassa.
In the tram, metro, IT. Kaikissa kulkuvälineissä In äiti, school, IT. koulussa. I don't hear Isa so much in Finland. I don't know why. En kuule niin paljon sanoa isä Suomessa, en tiedä miksi. Amen. Amen. That's wonderful. There are 3 important things in this message Tässä viestissä, jonka kerron, on 3 tärkeää asiaa, that the Lord ministered to me. joiden kautta Herra puhui mulle. Because when I was told that I was going to speak to you today, Silloin kun mulle kerrottiin, että mä puhun teille tänään, I have other sermons that I've always prepared that I can go and preach anywhere when the Lord allows. mulla oli sellainen ajatus, että mä menen saarnaamaan minne Herra pyytää. But today I decided to tell God to say, God, Ja tänään päätin sanoa Jumalalle, että Jumala, tell me what I should tell your children. kerro mulle, mitä mun pitäisi puhua sun Not the lapsille. sermon that I prepared last year. Ei se sama, mitä mä viime vuonna Not the saarnasin. sermon that I prepared when I was in Tai Zambia. silloin, kun mä olin Sambiassa. But I want you to give me a message of today. Mutta anna mulle tälle päivälle sanoma. When we came already, I was sitting there. Kun me tultiin, mä istuin tuolla. That's when he started to give me the scriptures direct. Hän antoi mulle suoraan näitä jakeita Raamatusta. I had to ask for a pencil from her. Ja piti pyytää minulta kynää. Amen. Amen. God is wonderful. Jumala on ihmeellinen. Why are people not saying amen? Hallelujah. Amen. Amen. Hey, children of God, we are supposed to be happy Eli ollaanpas iloisia. more than those who are in bars, Eli meidän pitäisi olla iloisempia kuin ne ihmiset, jotka on tuolla baareissa those who are drinking. ja juovat siellä. As we have got God, Kun meillä on Jumala, we know when you've got God, everything is fine. niin silloin meillä on kaikki hyvin. Okay, can you smile for yourself? Voisitko vähän hymyillä siinä itseksesi? Amen. Yeah, that's wonderful. Onpas kiva nähdä. So, the most 3 important things in this message is, Eli tärkein asia tässä viestissä on, it is talking about our lifestyle. se puhuu meidän elämäntyylistä, elämäntavasta. The best thing that these people did at this wedding was to invite Jesus. Ihan paras asia, mitä nämä ihmiset teki siellä häissä, oli se, että ne kutsui Jeesuksen sinne. They didn't know that they are going to run out of wine, Ei ne tiennyt, että se viini tulee loppumaan, but they invited Jesus. mutta ne kutsui Jeesuksen. And when they ran out of wine, Ja sitten kun se viini loppui, the mother spoke on their behalf. niin äiti puhui heidän puolestaan Jeesukselle. And then the last point she said, Ja viimeisenä hän sanoi, whatever he tells you, että mitä ikinä hän kertoo, do it. tee se. Tai sanoo, käskee tehdä. You and me today, we are humans. Me ollaan ihmisiä We've got different problems in life. ja meillä on erilaisia ongelmia elämässä. Some of us, Jotkut meistä we are not happy ei ole onnellisia, because our children are not serving the Lord. koska meidän lapset ei palvele Jumalaa. Some of us Ja jotkut meistä are not happy ei ole onnellisia, because our family members, koska meidän they perheenjäsenet are not born again. ei ole syntynyt uudesti. Hallelujah. Amen. Amen. Yes, this is what is happening among us here. Eli tätä tapahtuu meidän elämässä. Some of us are not happy. Jotkut meistä ei ole onnellisia. We've been Christians for a long time, Me on oltu uskossa kauan, but sickness keeps on troubling our bodies. mutta me ollaan sairaita. Amen. Amen. I love God. Rakastan Jumalaa, He's a God of again and again. koska hän on Jumala, joka tekee Because asioita today we are going to uudelleen. find the solution. Ja Jumala ottaa meitä löytämään ratkaisun. The most important thing is, Tärkein asia on number 1, 1. invite the Lord Jesus. Kutsu Jeesus sun elämään, Because he's the one who made you. koska hän teki sinut. It's not the doctor who made you. Lääkäri ei sua tehnyt, vaan Jeesus. A doctor also sometimes he gets confused when you tell him the name of your disease. Joskus lääkärikin menee ihan ymmälleen, kun sä kerrot, mikä sua vaivaa. Some doctors say some diseases have got no cure. They can't cure them. Ja kaikkia ei pystytä parantamaan. But with God, nothing is impossible. Mutta Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. So the first thing is invite Jesus Christ Eli eka asia on se, että kutsu Jeesus sun elämään. in your life, Sinun elämääsi. in your house, Sun kotiisi, in your family, sun perheesi among your children. ja lasten keskuuteen. Invite Jesus. Kutsu Jeesus. Second thing, Ja toinen asia, tell him your problem. kerro hänelle sun ongelmat. Stop crying. Lopeta itkeminen Stop complaining. ja valittaminen. Jesus is ready, waiting for you Koska Jeesus odottaa sua, to tell him your problems. että sä kerrot hänelle sun ongelmat. Remember, him is God already. Muista hän on Jumala. He has got no sickness. Ja hänellä ei ole sairautta. He has got everything. Hänellä on kaikki. He's in heaven.
Hän on taivaassa. You and me, Ja sinä ja minä, we are the ones who are humans. me ollaan ne, jotka on ihmisiä. There is cancer on earth. Maapallolla on syöpää, There is HIV/AIDS. on HIV, There is whatsoever diseases. vaikka mitä sairauksia. So when you invite Jesus, Kun sä kutsut Jeesuksen sun elämään, number 2, tell him your problem. se toinen asia on se, että kerro hänelle sun ongelmas. And number 3, Ja kolmantena, do what he tells you to do. tee se, mitä hän käskee sun tehdä. Hallelujah. Amen. Whatsoever Jesus tells you to do, Ja mitä ikinä Jeesus haluaa tai käskee sinun tekevän, you just do it. niin tee se. Because he knows what is good for you. Koska hän tietää, mikä on sulle parasta. I want to take all of us back in the years Mä haluan viedä meidät vähän tuonne vuosien taakse. when we were all young, Silloin kun me oltiin kaikki nuoria. when you could not speak, Silloin kun et osannut puhua. when you could not chew because you didn't have teeth, Tai et pystynyt syömään kunnolla itse. your mom was making you porridge, all of us here. Äiti antoi sulle jotain puuroa. Who was helping you to swallow food? Kuka auttoi sua nielemään sitä ruokaa? Does anybody have an answer here? Onko jollain vastaus tähän? Yes. Ai. It helping you to swallow here. Ei. Yeah. Amen. It was who? Eli kuka se oli? Ei ollut ehkä äiti. Amen. Shall we clap our hands for the brother? Yes. Ah. When you didn't know how to say any word, Kun et osannut puhua, God was always protecting you. niin Jumala aina suojeli sua, jos When you milloin didn't know how to walk like this, et osannut kävellä, Jesus was always carrying you. niin Jeesus kantoi sinua. Whenever you were a baby, you got sick. Kun olit vauva ja Jesus sairastuit, was always healing you. niin Jeesus paransi. He's the same yesterday, Hän on sama eilen, today, tänään and forever. ja iankaikkinen. Jesus has not changed. Jeesus ei ole muuttunut. Hallelujah. Amen. If Jesus is good, just wave. Say, Jesus, you're good. Heiluttelepa vähän, jos Jeesus on hyvä. You know, when I see grown-up people in the congregation, Kun mä näen kokouksessa uskovia aikuisia ihmisiä, I look at myself and say, katson itseäni ja sanon, I have not started serving God että en ole vielä alkanut palvella Jumalaa, because I'm too young. koska olen liian nuori. And when I see grown-up elderly people here, Ja kun mä näen aikuisia ihmisiä täällä, I feel like they are telling me to say, minusta tuntuu, että he sanovat mulle, innocent, continue with your God. että Innocent, jatkapa vielä Jumalasi kanssa You are vähän in the eteenpäin. right way by serving God. Sä olet oikealla tiellä. Hallelujah. May we clap our hands for the grown-ups in this place. Aikuisille täällä. We are going to read one scripture, Luetaan vielä Raamatusta. which is probably one of our last. Varmaan viimeinen, mitä tänään luetaan. I'm not taking much of your time Ei vie paljon aikaanne, because I know I've got 12 minutes. koska mulla on 12 minuuttia jäljellä. The same John chapter 11, Eli edelleen Johanneksen evankeliumi luku 11, verse 1 to 3. jakeet 1 ja 2. Hallelujah. I love Jesus. Amen. John chapter 11, verse 3. Eli Johanneksen evankeliumi luku 11 ja jakeet 1 ja 2. Jesus Christ is the love of my life. I love him, yes. Rakastan Jeesusta. Now, a certain man was sick. I'll continue. A certain man was sick, Lazarus of Bethany, the town of Mary and her sister Martha. It was that Mary who anointed the Lord with fragrant oil and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Therefore, the sister sent to him, saying, Lord, behold, he whom you love is sick. Ja eräs mies Lasarus Betaniasta, Marian ja hänen sisarensa Martan kylästä, oli sairaana. Ja tämä Maria oli se, jonka hajuvoitella voiteli Herran ja pyyhki hiuksillaan hänen jalkansa. Ja Lasarus, joka sairasti, oli hänen veljensä. Niin sisaret lähettivät Jeesukselle tämän sanan, Herra, katso se, joka on sinulle rakas, sairastaa. The one you love Eli se, joka on sinulle rakas, is sick. sairastaa. The one you love, Se, joka on sinulle rakas, he doesn't know you. ei tunne sinua. The one you love Se, joka on sinulle rakas, is busy doing drugs. käyttää huumeita. The one you love Se, joka on sinulle rakas, is busy dying with cancer. taistelee syövän kanssa. The one you love Se, joka on sinulle rakas, is busy looking for you.
etsii sinua. Jesus loves you and me. Jeesus rakastaa sinua ja minua. Just the same way he loved Lazarus. Ihan niin kuin hän rakasti Lasarusta. When they were calling him, they said, "Behold, Ja kun häntä kutsuttiin, he sanoivat, että Herra, katso, the one you love se, joka on sinulle rakas, is sick." sairasta. Some of us Jotkut meistä, who are married, jotka on naimisissa, if you are working, voit olla töissä, they tell you your sweetheart is sick. niin he kertovat sinulle, että sinun vaimosi tai miehesi on sairaana. Like in Zambia, Ja Sambiassa they will say, "Okay, go back and watch your sweetheart, your wife or your husband. sanotaan, että menepä sinne kotiin sen vaimosi tai miehesi luokse. Don't work today." Älä tee töitä tänään. Amen. Amen. Hallelujah, church. Amen. When your wife, your sweetheart, the one you love, is sick, Kun se vaimo, jota sinä rakastat, on sairas, you're also going to get sick niin sinäkin sairastut. because she's sick. Koska hän on sairas. Your husband is sick. Tai kun miehesi on sairas. This is our prayer request today. Tämä on meidän rukouspyyntö tänään. Hallelujah. Amen. We are going to call Jesus. Eli kutsutaan Jeesus tänään. We are going to tell him our problems. Kerrotaan hänelle meidän ongelmat. And whatsoever is going to tell us, that's what we are going to do. Ja mitä ikinä hän käskee meidän tehdä, niin tehdään se. Because when we was going to say the one you love is sick, Koska niin kuin täällä sanottiin, että se, joka on sinulle rakas, sairastaa, he didn't go at once niin hän ei mennyt heti kertaheitolla. because you're still doing the work of God. Koska hän teki jossain muualla Jumalan työtä. We all know the story. Me kaikki tiedetään tämä kertomus. And Lazarus was dead Että Lasarus oli kuollut and was buried. ja haudattu. And after 4 days, Ja 4 päivän päästä the King of Kings came. kuningas tuli. He was walking majestically, Käveli siellä kuninkaallisesti. geographically, fantastically. You don't have fantastic in Finnish. Hienosti, käveli mahtavasti, fantastisesti. Yes, because he knew he's God. Koska hän tunsi Jumalansa. Even you, when you call God today, Ja tänään kun kutsut Jeesusta, it's going to come majestically because he's the King of Kings. hän tulee kuninkaallisesti, koska hän on Because he's the Lord of Lords. kuningasten He kuningas. doesn't sleep. Hän ei nuku. He has got a solution to everything. Ja hänellä on ratkaisu kaikkeen. He's going to come with a team of angels. Ja hän tulee enkelijoukkojen He's kanssa going to come in his glory. kirkkaudessaan. Because you're the one who love him. Koska sinä olet hänelle rakas. You have called him. Ja sinä olet kutsunut häntä. Hallelujah. Amen. Hallelujah. When you call, God is going to come. I'll be calling him every day like I've always been. Amen? God is coming. Eli Herra tulee. Just put your problems in order. Eli laita ne ongelmasi järjestykseen. Even the problems that you have failed to stop yourself. Ja nekin tavallaan, minkä kanssa olet vähän jumissa, Jesus is going to give you strength today. niin Jumala antaa sulle voiman niihin tilanteisiin. You are going to manage. Ja sinä selviät. Hallelujah. Amen. Lazarus was dead. Lasarus oli kuollut 4 days. 4 päivää. He's smelling. Ja hän haisi. The sisters, Ja ne siskot, they went back to their home ne meni kotiinsa after takaisin, burying him. kun ne oli haudanneet hänet. When Jesus came, Ja kun Jeesus tuli, then the sister says, "Oh, you are late. sisko sanoi, että hei, sä olet myöhässä. Our brother is dead. Meidän veli on jo kuollut. If you were here, Jos olisit ollut täällä, he was not going to die." niin hän ei olisi kuollut. And Jesus said, Mutta Jeesus sanoi, "You see him again." te näette hänet uudestaan. And they said, "Wow, we know you preach to say when you come back in the second kingdom, we're going to see him." Että vau, että sähän tarkoitat, että sit kun sä tulet uudestaan, niin me nähdään He hänet. said, "I'm not talking about next time. Hän sanoi, että ei, en puhu siitä, I'm talking about now." vaan puhun tästä hetkestä. Hallelujah. Amen. Today, Tänään God is going to raise Jumala nostaa the zeal that was in you when you first believed, sen voiman, mikä sussa oli silloin, kun sä ensimmäisen kerran uskoit, which has died in the past years. You haven't been so serving him strongly. mikä on ehkä haihtunut tässä vuosien varrella. Is going to give you life again. Hän antaa sulle uuden elämän You are going to serve the Lord with a lot of strength ja now. saat voimaa palvella Jumalaa. Hallelujah. Amen. When Jesus got to the grave, Kun Jeesus meni sitten sinne haudalle, he asked to say, "Where did you lay him? hän täytyy kysyä, että mihin te hautasitte hänet, Where did you put the dead man?" mihin te laitoitte sen kuolleen miehen. But the sister said, Mutta sisko sanoi, "No,
is rotten already. Ei kun hän on jo haisee ja There is no more human. There's nothing that can come out of him. ei siitä enää mitään tulisi. The worms have eaten him. Ja madot on syönyt häntä. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Even if some answers they've delayed to come and you are giving up on God, today they are going to come, so you start serving God. Amen. Vaikka joskus näyttää, että jotkut vastaukset tulee vähän myöhässä, niin niilläkin on tarkoitus. Hallelujah. Amen. They were so specific Ne oli niin semmoisia erityisiä, tarkkoja, because in the grave there were so many graves. koska siellä oli hirveän paljon hautoja. They said we laid him here. Ja he kertoivat, että me haudattiin Lasarus tänne hautaan juuri. Then the King of Kings says, okay, Ja kuningas sanoi, että okei, I see it's here. minä näen, että se on täällä. Roll away the stone. Ja ottakaa se kivi siitä pois. People said, you Jesus, you have gone beyond your extreme now. Ja ihmiset sanoivat, että nyt Jeesuksella You are menee vähän yli. telling us to roll away the stone. Että sä kerrot meille, että meidän pitää vierittää se kivi Someone we pois. buried 4 days ago. Koska se ihminen oli haudattu 4 päivää sitten. We bound him in the pieces of cloth like they were doing in the old days. Ja hän on jo niissä käärinliinoissa. This is impossible. Tää on ihan mahdotonta. They didn't know that our Jesus He ei tiennyt, että meidän Jeesus is a specialist in impossibles. on tämmönen ammattilainen mahdottomuuksissa. Where a human being can say, this cannot happen, Ihminen voi sanoa, että tätä ei voi tapahtua, that's where he starts to do mutta things. se on se, mistä Jumala vasta alkaa tehdä asioita. Shall we give a clap offering to the Lord Jesus? Taputetaan Jeesukselle. Hallelujah. Amen. Roll away the stone. Eli vierittääkö se kivi pois. When he looked in the grave, Kun hän katsoi sinne hautaan, he saw death was hugging Lazarus. hän näki, että se kuolema halasi Lasarusta. Lazarus was dead. Lasarus oli kuollut Death was holding him tight. ja kuolema piteli häntä. When death holds you, Kun kuolema pitelee sua, it doesn't let you go easily. se ei anna sun helposti mennä. Hallelujah. Amen. Some of us today, we may not be dead today. No, me ei ehkä ole tänään kuolleita, It is the hunger, the grudge that we have over someone. mutta meillä on se nälkä ja jano jonkun toisen puolesta. We have not forgiven each other properly. Me ei ole ehkä annettu anteeksi toisillemme. When Jesus comes and sees that today, Kun Jeesus tulee ja näkee sen, it is difficult for him to operate in your life. niin hänen on vähän vaikea toimia sun elämässä. Hallelujah. Amen. We should be people who love and forgive one another. Meidän pitäisi olla ihmisiä, jotka rakastaa ja antaa anteeksi toisilleen. Even if your brother did something wrong against you, Vaikka sun veljes olisi tehnyt sulle väärin, forgive him. anna anteeksi. Forgive your sister. Anna anteeksi siskolles. We are all humans. Me ollaan kaikki ihmisiä. No one of us is perfect. Kukaan ei ole täydellinen. The Bible says when Jesus looked in the grave, Raamattu sanoo, että kun Jeesus katsoi hautaan, physically couldn't see where Lazarus was laid. niin hän näki, että se Lasarus Because oli kuollut. the graves in the old days, they used to make like a cave on the rock, Ja siellä oli tavallaan semmosia aukkoja siellä kivessä. and then you enter with the stairs, Ja sitten sinne mentiin portaita pitkin. then they go and lay him somewhere. Ja sitten se henkilö oli haudattu sinne jonnekin. Hallelujah. Amen. Lazarus was tied with pieces of clothes everywhere. Ja Lasaruksella oli ne käärinliinat. Lazarus was dead. Hän oli kuollut. He was not alive. Ei ollut elossa. He was dead for 4 days. 4 päivää. Ask your neighbor to say, neighbor, Pyydäpä sitä vieruskaveria sanomaan, että Lazarus was dead. Lasarus oli kuollut. Tell your neighbor. Kerro sille naapurille, että Lasarus oli kuollut. Yes. He was not alive. Ei ollut elossa. He was buried. Hänet oli haudattu. I don't know what is dead in your life today. En tiedä, mitä tämä kuolema on sun elämässä tänään. I don't know your relationship with your own children. En tiedä, mikä on sun suhde sun lapsiin, I don't know your relationship with your own sisters and brothers. tai siskoihin ja veljiin, I don't know your relationship with your wife and your husband. tai sun vaimoon tai mieheen. But God knows. Mutta Jumala tietää. Hallelujah. Amen. The Bible says Jesus was groaning in his spirit. Että Jeesus kasvoi hengessä. Hallelujah. Amen. When he saw Lazarus was being held by death because he loved Lazarus. Anteeksi, tukkasin väärin. Eli Jeesus murehti hengessään, koska hän näki, että Lasarus oli kuollut. Hallelujah. Amen. When the sickness touches you, Jesus is not happy with it. Eli silloin kun sä olet sairas, niin Jeesus ei ole iloinen. When you don't have peace in your family, Jesus is not happy with Se it. kun perheessä on riitaa, niin Jeesus ei ole onnellinen. Hallelujah. Amen.
When you are sick for a long time, Jesus is not happy with it. Ja kun sä oot pitkään sairas, niin Jeesus ei iloitse siitä. But you remember, Mutta muista the 3 important things. ne 3 tärkeää asiaa. Invite Jesus. Kutsu Jeesus sun elämään. They invited Jesus that the one you love is sick. Niin kuin täällä kutsuttiin, että Jeesus, se joka on sulle rakas, on sairaana. When he came, they told him the one you love is dead. Ja kun hän tuli, niin hänelle kerrottiin, että hän on sairas. Hän on kuollut. And they did what he told them to say, roll away the stone. Ja häntä pyydettiin vierittämään kivi pois haudan edestä. And Jesus did not pray. Jeesus ei rukoillut. On the tomb of Lazarus, Jesus did not pray. Siellä haudalla hän ei rukoillut. He did not start to dance. Eikä ruvennut tanssimaan. He was groaning in his spirit. Hän murehti hengessä. And he said, Ja hän sanoi, Lazarus! Lasarus, Lazarus! Lasarus, Lazarus! Lasarus, Come forth! tule ulos haudasta. Come forth! Tule ulos haudasta. Come forth! Tule ulos haudasta. Hallelujah. Amen. When Jesus calls you, Kun Jeesus kutsuu sinua, even if cancer is holding you in your sick bed, vaikka olisit sairaana, it is going to let you go. niin Jeesus pystyy parantamaan sinua. Because the King of Kings has called you. Koska hän on kuningasten kuningas. He called Peter on the water. He called Peter on water. Hän kutsui Pietaria siellä veden päällä. Peter managed to walk on water. Ja Pietari käveli veden Because he päällä. was called by Jesus. Koska Jeesus oli kutsunut hänet. Lazarus was in the tomb. Lasarus oli He haudassa. was dead. Kuollut. He came back to life. You know, it is very amazing. On ihmeellistä. Lazarus was tied with pieces of clothes everywhere. Lasaruksella oli ne kääriliinat päällä. In the eyes, Silmissä, on the legs, jaloissa, in the hands. käsissä. But the Bible says Mutta Raamattu sanoo, Lazarus came out of the tomb Lasarus tuli ulos haudasta without the help of anyone. ilman kenenkään apua. And then when he went to Jesus, Ja kun hän meni Jeesuksen luo, he stood face to face with hän Jesus. seisoi kasvokkain Jeesuksen kanssa. Now, you tell me, Ja nyt kerropa mulle, someone is tied everywhere. jos joku on sidottu jollain liinoilla joka paikasta, He couldn't see. eikä voi nähdä, How did he know Jesus was here? niin miten hän tiesi, että Jeesus on siellä? How did he know the door to the tomb was here? Miten hän tiesi, että missä on se haudan ulosmeno ovi? When the King of Kings calls you, Kun kuningasten kuningas kutsuu sinua, even the grudge you have against anyone, if you have a grudge against anyone, vaikka sinulla olisi jotakin ongelmaa jotain ihmistä vastaan, it will let you go. niin hän antaa sen ongelman mennä pois. Hallelujah. Amen. As the servant of God will come and speak later, Tämä Jumalan palvelija, joka ehkä sanoo vielä myöhemmin tänään jotain, let us start putting our hearts in order because we are going to pray. eli siis rukoilemme nyt, Because God is ready koska Jumala on valmis to do it again tekemään sen uudestaan and again. ja uudestaan. To mend the broken relationships, Uudistamaan rikkoutuneet ihmissuhteet, to put our families in order, korjaamaan meidän perheet, to put our lives in order, järjestämään meidän elämät, to heal us from drugs, vapauttamaan huumeista, to heal us from everything that is taking us away from the face of God. kaikista mikä vie kauas Jumalasta. May God bless His word. Jumalan Amen. siunausta. May we give a clap offering to the Lord. Taputetaan Jeesukselle. Amen.